niin on useita tuhansia mikrowatteja. Ja se aiheuttaa kaikenlaisia tuntemuksia. Suolistossa, vatsassa, kaikissa lihaksissa, nivelissä. Oikeastaan aluksi kärsin keskittymisvaikeuksista ja todella kärsin siitä, että mä en pystynyt keskittymään siihen työhön. Se oli niin kuin ne ensimmäiset tuntemukset ja mä todella niin kuin, se häiritsi mua hirveästi, koska mä olin kiinnostunut siitä työstä ja mä en pystynyt keskittymään aivoillani tehtävään enkä myöskään silmillä siihen näyttöön tai siihen tekstiin, mitä mä olin luomassa. Sitten tuli myös muistiongelmia. Jos rakentaa ohjelmaa, niin sen logiikka pyörii päässä ensin. Eihän se itsestään tule siihen koneeseen, vaan se rakennetaan omista ajatuksista ja se täytyy niin kuin kehittää ensin omassa päässä. Ja kun tämä rupesi sitten pätkimään, en muistanut enää, että missä vaiheessa mä olin sitä ohjelman kehittämistä, niin työ todella kärsi siitä. Millennium-asia oli iso juttu ihan koko maailmassa ATK-alalla. Ihmiset, jotka silloin olivat tekemässä, niin ne eivät osanneet käyttää näitä vanhoja järjestelmiä, mitä minä olin taas oppinut käyttämään ja opiskellutkin aikoinaan 70-luvulla. Minulta sitten pyydettiin apua tällaisen järjestelmän korjaamiseen, jotta se pärjäisi tämän vuosituhanteen vaihteen yli. Suoraan edessä oli oma kone ja sen oman koneen takana oli toinen työntekijä ja sitten kummallakin sivulla viistosti oli kone. Et aina oli 4 koneen ryhmä ja sitten tietysti siis selän takana oli toinen ryhmä, 4 ryhmä ja niitä 4 ryhmiä oli sitten koko tila täynnä. Ja se alkoi sillä, että se pääte, mikä mulla oli, niin sen kanssa oli ongelmia. Se näytön kanssa oli ongelmia sen takia, että se väreili hirveästi. Eli se kuva ei pysynyt paikoillaan. Ja sitä näyttöpäätettä kovasti suojattiin sitten kaiken maailman paksuilla metallilevyillä ja semmoisella. Mutta kenellekään ei ikinä silloin tullut mieleenkään, että ihmistä olisi kannattanut myöskin suojata. Että konetta vaan suojattiin. Mulla oli silloin jo ennen sitä oireita, koska mä olin töissä saanut uuden tietokoneeni silmissä. Eli mulla oli krooninen silmätulehdus. Mutta kun tämä uusi kone tuli kotiin, mitä me sitten tytön kanssa, mun tyttäreni kanssa innokkaasti katsottiin sitten illallakin ja laiteltiin valokuvia ja niin poispäin, niin siihen aikaan, siinä meni viikko, kun se kone oli ollut meillä viikon, niin sitten tuli yhtäkkiä niin kokonaisvaltaisia oireita. Eli kun mä menin tietokoneen lähelle, niin tuntui, että pää vaan tyhjeni ensistäänkin, että ei muistanut enää mitään. Sanat alkoi unohtua, tavalliset sanat. Mutta töissä kävi niin, että mä en muistanut, mä unohtelin kaikkia asioita, enkä muistanut, mitä mun piti tehdä ja mille osastolle mun piti soittaa. Jos mä yritin soittaa puhelimella, niin mä en muistanut, minkä numeron mä olin ottanut. Että pian huomasin tosiaan sen, että en ole enää oikein työkykyinen. Mutta siinä tuli muita oireita, ne tavalliset sähköyliherkän oireet, eli puristus pään ympärille, huimaus, semmoinen pahoinvointi ja todella semmoinen vähän semmoinen sekava olo, niin kuin olisi humalassa, että kirjaimellisesti ei pystynyt kävelemään suoraan. Että jos olisi pantu niin kuin alkoholisti testaamaan tai alkoholin vaikutuksen alaisena olevat, pystyykö kävelemään lankkua pitkin, niin en olisi pystynyt. Ja kännykällä ei pystynyt sitten kyllä enää soittamaan ollenkaan. Että se aiheutti niin voimakkaan huimauksen ja pahoinvoinnin sitten siinä vaiheessa. Ja alkoi myös tulla sydänoireita siihen mukaan.
Onko nyt lounastauko vai minkä takia on niin paljon liikennettä? Onko kello? Taitaa olla siinä puolen päivän aikaa. Se on selvästi lisääntynyt tässä puolen tunnin sisällä. Muutimme paremman toivossa. Sähköympäristön suhteen. Mutta vähän aavistin, että ojasta allikkoon tässä mennään, mutta niin tässä on aina, ellei sitten muuta ihan korpea. Eli joka kerta, kun painaa katkaisimesta, niin syntyy semmoinen korkeataajuinen piikki, joka siirtyy sähköverkkoon. Ja se jää siihen sähköverkkoon, se niin kuin liikkuu siellä joka ikisestä talosta, joka ikisestä katkaisijasta. Tulee semmoinen korkeataajuinen piikki. Sähköverkko on täynnä niitä koko ajan. Ja ne on tosi häiritseviä. Kun ne pisti nämä GSM Edgen eli Edgin päälle ja sitten saman aikaan virveasemat, niin silloin mä soitin 2 vuorokautta ihan koko ajan. Soitin armeijalle ja Suomenlahden merivartiostolle ja satamakapteenille. Silloin ne luetteli mulle ihan suoraan nämä tukiasemat ja lähettimien nimet, mitä oli juuri käynnistetty päivää aikaisemmin ja kertoi jopa millä signaalivoimakkuudella niin se lähetetään. Ja sitten mä pyysin myöhemmin, että mä saisin kirjallisesti tämän vahvistuksena, mutta sitten ne ei koskaan enää myöhemmin vahvistanut tai toistanut tätä. Että heikkona hetkinen, ne sanoi, että joo, että kyllä sattumalta, niin eilen käynnistyi aika suuri määrä uusia lähettimiä Katanokolla. Ja tämä oli siis tammikuussa 2004, jolloin yhdessä päivässä multa lyötiin lopulta kännykkä pois. Ja sen jälkeen mä en ole voinut käyttää kännykkää. Oot sä oot sillalla, Rosellalla? Ei, vaan tää on laivan neuvonnassa. Aha, voiko siinä yhdistää tonne sillalle? Onko siinä kapteeni tai perämies? Joo, kiitos. Hallå? Ja, är det på Rosella? Ja. Det jag undrar nu är att när den här nya expressbåten kommer, det här nya fartyget, så kommer det att vara samma personal som flyttar över dit? Och kommer det här vet du alls hur det här radarsystemet kommer att fungera? Nej, det vet vi nog inga detaljer om. Som om du funderar på